Eikö se toimi niin just periaatteessa sellaista, että paskalla tuli vai kaksi kertaa? Tosiaan kaikkein eniten tutkittuja haittavaikutuksia etsitty tästä lääkkeestä ja sitten rahvaslaumat usuttaa väkivaltakoneiston kimppuun. Eihän se ole mitään järkeä. Tuleekin on vielä ihan hyvä. Mitä mieltä itse olet? Itse olen sitä mieltä, että nämä kaikki asiat ovat tärkeitä, mutta eritoten minun mielestä, koska EU on vienyt meiltä sokerijuurikkaan viljelyn ja meillä on puolet meidän peltoalasta käyttämättä, me voitaisiin ihan yhtä hyvin ottaa käyttöön hamppu, joka menestyy Suomessa. Siitä on tehty lajike, joka menestyy hyvin. Me saamme siitä sekä öljyä, ruokaa, kuituja ja kosmetiikkateollisuuteen ja vaateteollisuuteen kaiken näköistä. Miksi haluaisit laillistaa kannabishuumeen? Kannabishuumeen. Minä haluaisin laillistaa kannabiksen sen takia, että meillä on tällä hetkelläkin jo pahempia aineita käytössä. WHO eli World Health Organizationin mukaan alkoholi ja tupakka ovat vahvempia päihteitä kuin kannabis. Ja sanoisin kuitenkin kannabispäihteet. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Herra Jumala. Tämä oli viimeksi myöhempi päivä. Uusi jotain vittu. Se on niin hyvä setti, että se on jatkoa oikeesti. Oikeesti. Mulla on pakko sieltä kuulta. Mä oon lisännyt samassa. Kiitos. Toi kannabis on ehkä maailman hyödyllisin yrtti, monikäyttöisin, se on kielletty ja se on saatu ihmisiltä niin kuin, tiedätkö, harhautettua täysin, mutta se, että jollei ne vielä siinäkään kohtaa ymmärrä, että niitä viedään ruokalautaselta ja tarjotaan tilalle niin kuin pilleriä, kemiaa, niin en mä oikein tiedä, että miten niitä sitten enää voi auttaa. Mutta kehottaisin ihmisiä ajattelemaan ja auttaa itteensä vielä, kun se on mahdollista. Se, että täällä poltetaan pilveä laillisesti tänään ja täällä poltetaan sitä laittomasti. Samanlaiset ihmiset seisoo samalla nurmikolla, polttaa samanlaisia jointteja, miten se on niin kuin mahdollista. Miten toisilla voi olla erilainen ihmisoikeus kuin jollain muulla, ei siinä ole mitään niin kuin mieltä. Ja se, että ei me täällä olla vaatimassa kannabista pakolliseksi, me ollaan vaatimassa sitä lailliseksi. Ei sitä tarvitse käyttää ne ihmiset, jotka ei koe siitä hyötyvänsä tai kokee siitä olevan haittaa. Ilman muuta älkää missään nimessä polttako. Mutta voitte silti pukeutua siihen, voitte silti lämmittää sillä talolle, voitte niinku tehdä mitä tahansa muuta. Voitte tehdä sitä rasvoja ihoonne ja niinku 30 000 ympäristöystävällisistä kestävän kulutuksen tuotetta voi valmistaa siitä. Miten se voi olla kiellettyä? Ja se, että täällä puhutaan niinku kannabiksesta ja hampusta ja monesta niinku ihmisiä eri, se on kannabis sativa aina. Ei ole mitään muuta. Ei ole mitään hamppua, mikä ei ole kannabis sativaa. Ja niissä kaikissa on THC:tä, mutta määrät vaan vaihtelee. Siellä on yksikotisia, siellä on kaksikotisia, kuitukasveja, öljykasveja, lääkekasveja, bioenergiakasveja. Siinä on niinku satoja lajikkeita. Niitä pitäisi hyötykäyttää kaikkia. Ja nyt tällä hetkellä ollaan keksitty, että joku ainesosia olisi huume. En mä tiedä. Mä oon nauttinut hyvin runsaasti kannabis sativaa tällä hetkellä. En mä koe olevani päihtynyt. Vähän suuta kuivaa, mutta se on niinku mä kestän sen. Ja se menee kyllä juomastakin ohi, ettei hätää. Mutta täällä on vähän hyttiäkin. En mä koe, että mä olisin mikään psykoottinen lapsia uhkaava hirviö tällä hetkellä niinku muutenkaan. Mä opetan lapsia työkseni. Mä oon saanut, kannabis on antanut mulle oikeastaan vaan niinku uuden niinku senssin taas palata jaloilleen sieltä kemikaalien ja lääkäreiden ja semmoisten maailmasta.
kaikki diagnosoidut sairaudet on lähtenyt sen jälkeen, kun mä oon ruvennut käyttämään sitä tuotetta. Mun on kyllä hyvin vaikea lähteä ensi kuun 9. päivä ottaa kiinteätä linnatuomioon siitä, että mä pidän itsestäni huolta ja hoidan itseäni. Ne halunnut kysellä jotain, mutta sitten siinä niin vaiheessa, kun ne lähti mun sivuraiteille, niin me otin pohjat käsiin. Oikein tiedä.